Sitten semmoisen prankkikaveri on sammunut. Se kaveri lähtee pois autosta ja mä menen. Se ei tunne mua. Katsotaan, mitä se reagoi. Hei kaveri. Hei. Hei. Halo. Hei. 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 Äijä. Hei. Mitä sun vähän herää? Halo. Hei. Hei. Halo. Nouse mun autosta. Hei. Hei. Voitko avata silmäs nyt, perkele? Mitä? Nousitko mun autosta pois? Mitä sä teet mun autossa? Ei mitään. Mitä? Ulos autosta nyt! Ulos autosta, kuka oot? Keijo. Mitä sä mun autosta teet? Häh? Hei! Nousit mun autosta, hyvä mies! Perkele! Mitä sä mun autosta? Perkele! Mitä sä mun autossa teet? Nous kova hätä. Mikä hätä? Ei mulla oo mikä hätä. Miks sä oot mun autossa? No, tarsittu kaikille vai kova hätä? Ei, kun miksi olet minun autossa? Kuka olet? Keijo. Tunnetaanko me? Ollaan me joskus näin. Missä? No ei välttämättä niinku tässä. Ei. Nyt ulos mun autosta. Mä lasken 3. 1. Joo, ei. Nyt, ei. Nyt. 2. Joo, joo. Ei. Kohta sattuu. Ulos autosta. Nyt. Joo, joo. Nyt. Mä lähden ulos. Noniin, hopi. Ota nyt hetki. Ei, kun nyt. Noniin, hopi. Joo, joo, mä lähden. Noniin. Hopi. Ulos autosta. Ulos autosta. Noniin. Nyt. Joo, joo. Noniin. Anna olla viimeinen kerta, kun tuot mun auto, ei mä lupaa. Onko tullut ilman lupa? No oot. Mun auto. Me ei edes tunneta. Okei. No ei, ulos. Hopi. Joo. Ei mitään. Torjaa.